Tervetuloa Sifterin toukokuun kuukausikatsaukseen. Käymme esityksessä läpi rahaston tuottojen kasvun vuoden alusta ja toukokuussa, salkun suurimmat nousijat ja laskijat sekä yhden esimerkkiyrityksen, johon olemme sijoittaneet. Toukokuu oli vuoden ensimmäinen negatiivinen kuukausi. Rahaston arvo laski marginaalisesti 0,15 prosenttia. Siitä huolimatta rahasto on tuottanut 13,9 prosenttia vuoden alusta alkaen. Toukokuussa markkina hieman hengähti ja pohti talouden seuraavia tuulia. Kuten kuvassa näkyy, rahasto pinnisti lähes plussalle toukokuun loppuun mennessä. Vaikka rahastoja ei johdeta mitään valittua vertailuindeksiä vastaan, niin voimme silti verrata sitä markkinan tuottoihin, tässä tapauksessa MSCI All Country Weighted indeksiin. Alkuvuoden aikana Sifter rahasto on voittanut markkinan kolmella prosentilla. Katsotaan seuraavaksi salkun suurimpia nousijoita ja laskijoita. Toukokuun aikana rahaston yhtiöiden top nousijat olivat Novo Nordisk, Autoliv ja Texas Instruments. Novo on tanskalainen lääketeollisuusyritys, joka on diabeteslääkkeiden markkinajohtaja. Uskomme yhtiön tuotteiden olevan vakaassa kasvussa myös tänäkin vuonna. Autoliv on vastaavasti ruotsalais-yhdysvaltalainen autoteollisuuden yhtiö, jonka pääasialliset tuotteet ovat autoihin asennettavat passiiviset turvallisuustuotteet, kuten turvatyynyt ja turvavyöt. Talouden avautuminen ja uusien autojen odotettu kysynnän kasvu lisää luonnollisesti myös erittäin kriittisten turvalaitteiden kysyntää. Texas Instruments on Sifterin yksi puolijohdealan sijoituksista. Texas palvelee muun muassa teollisuusyrityksiä. yrityksiä. Sen osakekurssi saikin hieman myödätulta paljon puhutun puolijohdepulan takia. Vastaavasti suurimpia osakehintojen laskuja nähtiin kuvassa olevissa kolmessa yhtiössä. Disco on japanilainen puolijohdeteollisuuden laitevalmistaja, jonka osakehinta hieman konsolidoitui vahvan viime vuoden nousurallin jälkeen. Yhtiön laitteiden kysynnän odotetaan kuitenkin kasvavan uusiin ennätyksiin tänäkin vuonna. Nitori on japanilainen yhtiö ja tätä kutsutaankin usein Japanin ikeaksi. Nitori on salkkumme uusimpia tulokkaita. Pienestä osakehinnan laskusta huolimatta Nitori liiketoiminta on kasvuurolla ja yhtiö on mielestämme erittäin vahva. Mielestämme nämä osakehintojen muutokset lyhyellä ajalla eivät anna meille syytä tehdä muutoksia Sifterin salkussa. Kaikkiin kyseisten yritysten liiketoiminnat ovat varsin vakalla pohjalla ja uskomme niiden menestyvän hyvin tulevaisuudessa. Seuraavaksi tutustumme hieman tarkemmin yhteen Sifter-salkun suurimmista ja pitkäaikaisimmista sijoituksista, nimittäin yhdysvaltalaiseen Verisain-yhtiöön. Ole hyvä, Alexander. Kiitos, Antti. Minun nimeni on Alexander ja nyt esittelen teille yhden erittäin mielenkiintoisen sijoituskohteen, mihin rahastomme sijoitti noin viisi vuotta sitten. Ja tämä on yritys, jona on ehkä se suurin kilpailuetu, mitä mä olen itse ikinä nähnyt, koska tämä yritys toimii melkein monopoliasemassa. Ja tämä kyseinen firma on amerikkalainen internetpalveluyritys nimeltä Verisign. Ja Verisignilla on erittäin erittäin yksinkertainen bisnesmalli. Tämä yritys ylläpitää maailman tunnetumpia verkkotunnuspäätteitä. Nämä meille kaikille tuttuja .com ja .net. Ja sen lisäksi niillä on muutama muita pienempiä tunnuksia. Eli käytännössä tämä yritys on sekä IT- että brändiyhtiön yhdistelmä. Ja sillä on täysin skaalauttu ansaintamalli, jossa liikevaihdon kasvua ei juurikaan nosta sen kuluja. Yhtiö laskuttaa tästä palvelusta noin 8 dollaria vuodessa per asiakas. Ja tämän yhtiön monopoliaseman perustuu pitkäaikaisen sopimuksen regulaattoreiden kanssa. Ja nämä sopimukset antavat verisainille mahdollisuuden nostaa hintoja jopa 7 prosenttia vuodessa. Ja tämä on siis ihan mahtava bisnes. Tämä yritys on erittäin kannattava ja se on myös tosi helppo pyörittää sen liikavaihto kasvaa tasaisesti ja aika tarkasti seuraa globaalin internetin webbusiivojen kokonaiskasvua, mikä on ollut historiallisesti noin 3-5 vuodessa. Ja yrityksen kustannukset ovat myös erittäin matalat, koska periaatteessa tämä yritys myy aineettoman palvelun, se com brändi Voitaisiin jopa sanoa ehkä, että tämän yrityksen suurin kulu on se kerran vuodessa lähettävät laskut asiakkaille. Ja just tämän matalan kustannustason ja sen skaalautuvan ansaintamallin ansiosta tämän yrityksen marginaalit ovat erittäin korkeita. Esimerkiksi yrityksen bruttomarginaali on 85 prosenttia ja sen nettoliitekoittomarginaali on 50 prosenttia. Tähän voi vertailla esimerkiksi Helsingin pörssin yhtiöihin, joiden keskimääräinen liikevoittomarginaali on vain 5-7 prosenttia, eli 10 kertaa pienempiä. Tämä on siis erittäin kannattava bisnes. Ja tiesitkö, että maailmasta löytyy noin 150 miljoonaa com brändätty webisivuja. Tämä maailman toiseksi suurin verkkotunnuspäätte on .cn, eli kiinalaisten verkkotunnuspäätte. Ja sillä on vain noin 25 miljoonaa webisivua, eli noin kuusi kertaa vähemmän. Ja tästä syystä .comilla on valtava kilpailuetu, sen lisäksi on erittäin tunnettu ja siihen luotetaan. Se on myös yksi edullisimmista verkkotunnuksista. Se maksaa vain noin 8 dollaria. Ja tämä 8 dollarin kulu on erittäin pieni osa asiakkaan verkkosivun kokonaiskustannuksista, mikä on yleensä luokkaa muutama sata euroa tai muutama tuhansia euroja. Eli Verisanin asiakkaat eivät juurikaan kiinnitä huomiota tähän pieneen 8 dollarin kuluun eikä myöskään välitä mahdollisista hinnankorotuksista. Periaatteessa siis tämä yritys toimii ihan monopoliasemassa. On olemassa muita verkkotunnuksia, mutta kuten kaikki tiedämme, .com on se kaikista käytetty. Ja Verisanin oikeudet tähän .com-brändiin perustuu tosiaan pitkäaikaisen sopimuksiin regulaattorin kanssa, kuten ICAN. Aikan on amerikkalainen non-profit yhdistys, joka vastaa koko internetin infrastruktuurista. Ja meidän investointihypoteesimme on myös erittäin yksinkertainen. Me uskomme, että verkkosivut tulevat kasvamaan jatkossa ainakin 2-3 prosenttia vuodessa seuraavien viiden vuoden aikana. Ja me tiedämme myös, että tämä yritys saa nostaa hintoja jopa 7 prosenttia vuodessa. Tähän perustuu siis sopimuksiin. Ja tämä tarkoittaa sitä, että yrityksen kokonaisen liikevaihdon kasvua tulee olemaan ainakin 10 prosenttia per vuosi seuraavien viiden vuoden aikana ja jatkossakin. Ja koska Verisainin kiinteät kustannukset eivät juurikaan kasva liikevaihdon suhteessa, me näemme sitä, että yrityksen liikevoittomarginaalit tulevat entisestään paranemaan ja kasvamaan nopeampi kuin liikevaihto. On siis ihan selvä, että olemme olleet erittäin tyytyväisiä tähän sijoitukseen, johon rahastomme sijoitti syyskuussa 2016. Ja tässä aikavälissä osaken hinta on noussut melkein 200 prosenttia, eli vuosittain noin 25 prosenttia per vuosi. Tämä sijoitus on ollut selkeästi parempi sijoituskohde kuin vaihtoehtoiset sijoituskohteet, kuten maailman osakeindeksit. Ja lopuksi voin vielä sanoa, että näin yhteenvetona. Että Ferisain on erittäin laadukas yhtiö. Sillä on erittäin vahva monopolistinen markkina-asema ja reilustu hinnoitteluvoimaa. tästä seuraa se, että yhtiön liikevaihto ja liikevoitto tulevat kasvamaan myös seuraavien viiden vuoden aikana. Kiitos.